hashtag amateur, hashtag lesbian, homemade porn, vibe, violenssia, Serbian film on lähinnä tätä. Sun kävijämäärä kasvaa kuot läpimätä. Suun saa reikin, mitä ei ollut aiemmin. Mun leipä veitsissä sun tunteites naisiksi suuhun. Tykki kun perso on Rainerista, tallesta ruumista steet seille traileri. Työpöydällä mä editoin sut faileiksi, poistaa Tinderistä, et löydy edes Finderilla. Mitä yhteistä on sulla ja Michelle Martensi? Lärviä chances saada itelles anteeksi. Sun paikkas on helvetissä tasan yhtä syvällä kuin naisella, joka myy omaa tytärtään näin käy kun huorantella, kun se mennyt teille kaaliin. Pakko tehdä kansanmurha niinku Stalin. Mä ajattelin ensin tätä mutkat suoriksi ja myydä teidät kaikki lutkat huoriksi. Mut kun teidät mun eteen tuotiin jonos, mä nauroin katossa kiitos Ruotsin horo. Kukaan ei koske suhun vaikka se olis ilmasta. Kuka muka löytää edes pillun tosta ihrasta luulossa. On vielä suuremmat kuin sun ruhot. Mä käännän vitus ympäri ja revis sut ja tulos. Älä pelkä päästä sut ihan kohta kärsimästä. Sait munaa säällistä siksi että näet mistä jäät lyhyeksi loppuelämäksesi paitsi sun profiilikuva. Toimi ehkä siksi aiksi mitä voitte unelmoida olevassa paikalla. Sapilöisä ette edes huomassa sut raiskata. Mä en rupea ruotsiksi tätä sulle räppäämään. Sä kiihotuisit siitä pistä tää Google kääntäjä. Jos joudun linnan, siellä on perhetapaamiset ja siellähän teillä tapana on perseen jakaminen. Mä houkuttelen sut sinne sun unelmies miehenä, ei tarvi paljon vietellä, kuuluvaa sulle siementä. Mitä eroa on sperma pankilla ja vankilalla opit sen kun sulla veitsi koko ajan vaginassa. Kiskon munasarja, sulla omini sorminen. Reivin ne kappaleiksi kaskon munan johtimiksi. Mulle tuo lohtusi kun sulle ei kohtuu. Polkasi kun istukan nocturnal mortum, kun revin sun kurkku